sä noin teit? Helvetti Vittu apina. säätämä. No koitin vittu pilailla vain muuta. Helvetti. Miksi sä noin teit? No vittu en tiedä. Hoidaksä se mun broidi? Joo, sori mä vähän hermostuin, mä löin sua ja niin. Se oli vähän hermot kireellä. Joo, mä en oo hirveän hyvä tämmösissä, mut joo. Kiitti jos sä duunat. Ei kuka saatana laittanut tänne valokkaan. Mitä helvettiä sitten täällä? Eikö sä ollut äsken tuolla ylhäällä? En mä ollut täällä koko ajan. Ja Kuka vittu täällä ylhäällä? Mikä vittu täällä on? Mikä helvetti toi oli? Sun pitää lähteä nyt Mitä? Miksi? tuolla, en kerkeä Ei mä oon just menossa tonne. Mitä sä... Siellä on joku ihan vitun ja paha. No mikä voi olla niin iso paha vittu? En mä tiedä. Nyt. Mitä sä tekit? Mennään kattoo. No. Ei tuu. Mennään nyt tonne. Hei, ota tästä näin. Vittu. Hei, tää on pitkä. Niin mut kun mun broidi oli siellä. Sit siellä oli se joku vitun tykkö. Ei, siis mitä oikein kävi? Siis se joku vittu jätkä oli siellä mun broidin kanssa. Sit se söi sitä tyyliä tai. No sehän on vegetaristi kaveri. Vittu se oli mun broidi! Okei. Niin. Mitä pitäis tehdä? Minä en vittu tiedä, mennään vittu tappaa siellä. Niin no. Semmonen saatana pedofiili kyllä ansaitsi. Hei, mikä näitä valoja vaivaa? Mä lähden kattoo. Vittu sulaa. Mennään se pedofiili ei saatana. Ei saatana, en mä näet mitään ymmärrä. Mikä toi on? Ihan oikeesti. Miten tää toimii? Mulla on himas ihan erilainen.